No niin, morjesta vaan kaikille. Mun nimi on... Ääni lähtee. Mun nimi on Leinonen ja tota, nyt pelaamme Free For All ja Arkadenissa mulla on P90 Rapid Fire, Rapid Fire ja Silencer ja mulla on Throwing Knife Portable. Eipä hei. Eipä hei. Niin, Rapid Fire ja Silencer ja tota, mulla on Slate of Hand, Quick Trav ja Dead Sunness aloitusperkkään. Sitten mulla on spesiaalisti C-Treppi, toi mä olin alkamassa sanoa Saints Rovi, kun piti sanoa Scavengerit, niin tähän nyt. Niin, sit Reppi Scavenger ja toi Hardline. Joo, moi! Tota, en mä tiedä. Mä kokeilin... Vittu mitä sönkötystä mulla taas on, mä en ymmärrä mikä tässä nyt on mättää, mut niin. Mä yritin tehdä tota Ground War -kommentaru, mut se ei oikein luonnistunut. Niin mä päätinkin mennä sit Free For Allilla. Kiva saada specialist bonus nyt jo näin alku ja kiva saada viimeisellä panoksella toi tappoja. Moi, pui saatana talo. Hirveen hiljainen kohta kun piti keskittyä. Pui saakeli. Tää muuttuu nopeetempoiseksi ihan yhtäkkiä. Ja nyt jo voitolla. Tää peli ei hirveän kauan tarvitse kestää. On toi Ansala. Ei hitto sniperi. No mut ei se mitään. 16-2 nyt jo. Nyt on jostain syystä tällä, että kun mä teen live-kommentaroja MV3, mulla menee todella hyvin pelit. Jostain mä äsken vähän, mä kyllä pelkäsin, että tulee sniperistä heti kun mä menen tonne, mutta mä menin siitä huolimatta. Mulla on tosi usein, että mä teen typeriä juttuja kun mä pelaan. Typeriä päätöksiä. Tulee... Ui saakeli. Tää nyt live-kommentari meni taas tämmöseksi... Hiljaseksi live-kommentariksi, kun keskityi hirveesti peli. Jostain syystä nyt... En mä tiedä. Mä en niinku tavallaan ite hallitse sitä, että onks mulla tämmönen hirveä tryhard moodi päällä. Mut niin nyt vaan niinku lähti semmonen pelin käynti. Mut toisaalta taas, jos mä puhun vähemmän ja keskityn peliä, niin mä silloin peli taas on mielenkiintoisempaa, katsottavaa. Se on semmonen niinku give and take homma. Että siinä on niinku plussa ja miinusta, jos keskittyy enemmän peliin. Ei. Aha, okei. Okay. No nyt mulla on ainakin ihan hyvä etumatka, mä voisin yrittää tuota jotain... Mahtavaa trickshot. No ei trickshot, mutta jotain vaikka, en mä tiedä, tai trovali. Trovali tappoo viimeisen. Ja nyt on 1401 tappo vielä, noni. 360! Laitetaan vähän isompi sensitivity, edes pikkasen, ehkä kolmosen sillä ei ihan vedetä 360. Nope. Pääsen varmaan täältä kivasti nähdä selkään. Kivasti nähdä. Moi. Enemy UAV spotted. Missä se on? Tuo. Trovali takas kiitti. Oh snap! Se mahtava game winningille. No mut ei mitään, hei. Katsotaan vielä, kui hieno game winningille tuli. Ja sieltä mahtava trovari, huikee tähtäys. Tarvi tossa, mut hei. Toivottavasti tykkäsitte ja muistakaa likeä ja kommentoida. Tai likeä vaan, jos piditte tietenkin. Mut
Joo, ei mitään. Katsellaan seuraavassa videossa. Morjes.